Miksi? Miksi? In this episode, I played through a pre-alpha demo release of a virtual reality horror game called Organ Quarter. This is my first ever virtual reality horror game. Sen liikkuun päämukana. Tää ei nyt onneksi yhtään pelottavalta. You know it's for your health. Just apply directly to your body and wait a second for the healing to start. Voisi vaan ottaa mukaan. Voi ottaa kaavipannun mukaan. Tää asunto pitäisi vakavasti siivota. En mä susta puhu, puhun tästä virtuaaliasunnosta. Tää näyttää ihan muveessa. Mäkis tuonne pihalle, onks siellä mitään? Kämpästä pois. Joo, menee kämpästä pois. I'm not going in there. Sinne täytyy mennä nyt. Sorry. Ota fikkari. Sinä on fikkari myös. Joo, mä tiedän. Mitä sä sinä vittu? Make your life easier. Okay. Joo. Joo, sorry. Mä vähän pelottaa. Sankari. Kuvittu itse. Tuohon mitä laittaa noin. Yksi kirjain puuttuu vielä. Joo. Olisiko se helppo? Joo, se on varmaan helppo. Helppo on se, miltä kanssa vähän tuntuu. Medikki. Onko sä mistä jos saa tietoa ne välissä? Vähän kauemmas sitten lepoa. Vähän kauemmas sitten lepoa. Jaa. Voi peruuttaa vielä. Niin. Nyt ei oo. Sun tuolla tietokoneessa. Kato sinne sohvan toiselle puolelle, onko siellä sitä kolikkaa? Ei oo. Joo. Tää on vähän liian aidon näköiset nää tekstuurit. Toi ei oo. Ja sit kun tää tulee joku mölli, niin vittu mä oon ampuista tälle. Olisiko se vessa nyt? No siellähän se. Joku pasko nyt prikkei. Shit breaks out. Systeems on kakkonen tälle. Nope. Nope olisi niinku mitä musta tuntuu kyllä.
No. Mitä se luki? What do you even want from me? Ehkä se E oli oikeassa paikkaa, saadaanko me mitään sanaa, jos E jos on E siellä. Jos E on oikeassa paikassa, niin sä olet lähdetään siitä. Jos se olisi, niin kuin se oli siellä. Open. No niin. Open, joo. Mäkin mietin, että joku on kirjoittanut joku ihminen ton tohon, mutta se on oikeasti ovi, joka kysyy sitä sulta. Niin, kyllä. Helppo putsle, mutta sitten onko siinä joku kahva tai jotain? Se kaikki varmasti kiinni. On. On, ne on kaikki snapparit. Onko se E? Ei ole kiinni. Noniin. Kiva! Kesä? Joku tämmönen mannekiinimonsteri. En vittu tiedä. Et tiedä mikä se on jo tapoit se. No kato jos joku näyttää tolta, niin vittu sille ei oo hyvät mielessä. Se ois halunnut tulemaan halimaa. Okei, nyt mulla on sit by the way kudit loppu. Tää ehkä mennä etsiin lisää. Fikkari käteen menoksi. Joo. Spooky Fortress. Oh! Miten mä lataan? Mitä vitus on mä lataan? Ase! Miten mä lataan aseen, kun mä lataan? En mitenkään, mun kaksi patia jäljellä. Onko sulla yhteensä 10, mutta kaksi on lippaassa, joskus niin? Joo. Tiedä, mikä meininki. Vähän jännittää. Okei. No, mä en tiedä, mikä millä toi avataan, eli minä pitää etsimään se koodi jostain. Se on varmaan aika helppoa, mä veikkaisin. Oliko se... Löysit sä jotain sieltä, joka triggeroi sun mannekiini vai? Ei, se oli koko ajan tulossa. Mä kuulin sen kyllä, mutta mä ajattelin, että mä keskityn ottaa noita patrunoita. Just. Mä kuulin, että se niinku narisi se liike, kun se tuli sieltä. Juu. Oh, tuolla on pateja. Yes. Mitä mä lataan tänne? Panne jotain muuta nopea kuin liipasi. Okei, grab-nappula. Joo. Lataa aseen, okei. Okay. Grab. Niin, eli siis se tavallaan tää kämmennappula. Mm. Tää, joka sulkee käden, joo. Niin se lataa aseen, jota se on kädessä. Hissi. Tästä otetaan varmasti murkaan. Tähän näyttää hyvältä. Tuo ei varmaan mitään pahaa. Okei. Seuraava paikka. Kivan näköinen kämppä. No tää näyttää kotolta, tää vähän kuin Teemun kämppä. Kiitti. Ei kyllä oikein täältä näytä. Mun sohva on vähän huonommassa kunnossa. Täällä on pusle. No lintuja. I've always been with you even when you're asleep. I can't stop touching you. Do you even notice me anymore? You have to let me in. If you don't, you'll die. I'm part of you and then replaced. I'll escape your body to a better place. Weightless this earth, I roam free. Shit. ei, kun tää on varmaan joku niinku... Siis tää on joku sanoin ilma, air tai semmoista. Mm.
miksi? Miksi? Miten miksi? Miks tää vittu on tämmösiä vitu pimeät kolomis pitää ryömiä saadaan läpi? Ei voi ottaa mukaan. Mutta oliko siellä mitään koodihommia? En mä nähnyt aikaa seinillä mitään. Tuolla on ovi. Tuli TTV-olle. Näköjään joo. Tää näyttää TTV-aulalta. Toi näyttää hyvältä. Okei, menipäkki. Mitäs menipäkki käytetään? Mun pitää siis käyttää semmonen. Iske se ittees. Toimiiko se? Jos mä itseäni. Laitan sen itseeni. Eikö siinä ollut jotain semmonen? Ei voi olla. No noin. Joo, noin se toimii. Pitää vaan tökätä itseensä. Sä vaan söit sen. Hauska, että tää seinä liikkuu. Mä voin kulketa sen tota, kypärän avulla. Hmm. On vähän Silent Hillia pojat pelannut, kuten tehnyt. Moro. Avaruusseikkailu. Peili. Ja povi. Joku kaku, kakun pala. Tuolla on joku tommonen. Leijona. Leijona. Joo, tuntuu, että tää on ehkä nähty. Okei. Okay. Tuolla on käyty vielä. Ruosteinen verinen seinä. Mä oon sen verran pelon kauhupelejä, että yleensä tarkoittaa, että se on ihan turvallinen paikka. 2, 4, 5. Se ei varmaan ole toi. Aina hyvä merkki. Jolla on ollut vähän explosive diarrhea. No se on takopellissa. Ja. Tästä ihan Iiron normaali tiistai. Tää paski housu. Meneekö sen nyt sinne? Eikö ne sinne oli ammuksia? Ne oli ammuksia. Joo. Vittu. Tuli jotain liike tossa varjossa. Motherfucker! Lisää. Headshot, motherfucker! Mitä tuo animaatio? On. Amazing. Okei. Nyt on paras määrä ammuksia. 6-9. Voisi vähän tää hätäpaskat tuonne vähän semmonen olo, että peli pelatessa. Eli ilmeisesti varsin intensiivinen kokemus tähän asti. Sanoisin näin. Mä nyt olen aika tottumaton kauhupelien pelaaja, mutta 4. tämmönen kakunpala. Pöytä just siinä sopivasti. Ei saa nostaa hetki. Sälleen. Kyllä vaan tää on. Mä mietin, säkin, että varjo on mun aseenvarjo. It's so goddamn big. My gun. Tää meistä tutkittiin jo. Eli nyt pitää backtrackata, eiks niin me käytiin jo tuolla. No. Tähän tarvii kaksi paljon juttua. Pitää laittaa tänne. Käytit täällä. I see what you did there. Tuomme siihen vaan. Vielä yksi ruusu pitää löytää. What are you? Never made of you. Joku puhuu. Joo. I can't help myself from taking a peek. Why must I stare? You want me. You can be. 9.12. Expose if you want. Yep. Nobody is left. Exactly. I don't trust anyone else. Hey, sorry, go ahead. No. They won't approve. 0.12. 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
You'll be the star. Mä pelästän siellä kassakaappiin. Ei. Ei niin. 0912. Miten mä painistan? Varmaan tolleen. Se ottaa tää virhe. Se otti jonkun virhe, kokeile uudestaan. No. Hyvä ensimmäinen reaktio, kun tulee kuin ketään takaa. Mä tunnen peli. Aina triggeri on jotain, jos avaa sen kove. Toi näyttää kivalta. Ja hyvä. Siinä olisi. Toi on se hissinapula. Napit. No saat se loppuun tähän. Se voi olla kaas. Tähän on kyllä säälet. Vihdoin, mitä näkee. No. Yes, kiitos tästä. Nyt jotain kevyempää. Olis tommonen toinen vielä. Joo. And now it's time to turn the lights on, so if you enjoyed this video, please tell me what you think in the comment section, and feel free to like and subscribe because there's more where this came from.